Terve vaan terve. Sapatti vehkeessä pajalla näin perjantain. Kello on vähän yli 2. Lähdin hakemaan uudet silmälasit Siilinjärven liikkeestä. Mietin, että kun nyt tuli käytyä syömässä kylällä siksi, koska piti käydä matkahuollossa. Autoveri Hirvoselta tuli muolia. Siinä on 20 litraa mustoa ja ohennetta 1 pönttö ja kovetteet on tuossa. Aamulla tein muuten tommosen konepeltin höpötyksen yhteen pieneen semmoseen metsäkoneeseen. Asiakas rakenteloo sen sitä loppuun. Tässä tähän tullaan niinku se maski. Ja verkkoa ajattelin antaa mukaan noihin reikiin kohdalle, jos pannaan sisäpuolelle niinku. Että jos se aika ahutta peltiä 1,5 millistä, niin jos tänne heppailisi tälleen, niin olisiko se niinku jäykempi sitten. Joo, mulla on sorvaushommat, kovasti pitää sorvata. Tämmönen pötkylä on siellä menossa, niin tuohon lietevaanun teli niinku keinuholokki. Piti itse tehdä tuommoinen varsi, kun tuntuu, että ei kestä, kun ruppee täristämään. Niin nyt ei kyllä tärisi. Onnistui kyllä hyvin, mutta ajan tehdä vielä toisenkin, kun tämä teräpalaa malli, niin tämä on kyllä niin ärsyttävää joten niin minusta. Jos niin nyt tästä tarvii tältä syvältä, niin tänne pitäisi ajaa semmonen isompi kohta tänne keskelle, niin tämä muoto on semmonen, että se on hirmu huono uppoamaan niin sinne. Niin muuta kuin tästä piästä. Tästä piästä kun lähtee ajamaan, niin se on ihan hyvä sorvata. Mutta muuten on niin hankala. Melkein pitäisi urasoha ajettua tuonne jollain muulla terällä. Ja niin minä kyllä ajattelin kokeillakin. Mutta nyt on sopivan kokoista ainesputki, kun tuohon oli alun perin vähän liian iso, että olisi joutunut hirveästi sorvoamaan pois. Nyt ei tuosta tarvitse ottaa kuin 5 milliä sisältä ja ulkoa. Tässä on muuten entinen. On aika paljon kulunut. Niin on. Joo, mitäs mulla oli asiaa? Ei mitään, no. Tuolla on se entinen konepeli. Hirveet reijät ollut ja ritilikät tässä. Asiakas on sitä mieltä, että ei tarvii noin isot. Syylläri on tuossa ja rupeli immöi sieltä ilmoa, mutta kun ei se ole niin tiivis sieltä muualtakaan se konehuone, niin miksi se tarvitsisi tuosta kaikin puhaltoa ulos? Sillä me tehtiin vähän pienemmät reijät nyt sitten tuohon uuteen. Mut kyllä se vaan tommonen tavallinen rautakaappapelti 1,5 millinen, niin on se kyllä... Ai niin ohutta ja pehmeitä, mutta ai niin, tuolta vihreitä muuten on myös. Tuossa muolissa. Niin muuten onkin. Ilmakas niin monta pönttöä oli tuossa pahvilaatikossa. Joo, siinä on niinku sitä vihreitä ja varmaan kolme pönttöä ohennetta. Ei kun kovetit. Nyt täytyy sanoa aina pointsit Hirvoselle muolitoimituksesta, mutta matkahuolto ei toimi ennen niin nopeasti kuin ennen. Tämä oli jo toinen kerta putkeen, kun tilasin, niin kuin nyt ajatellaan vaikka maanantaina, niin sitten oletan, että saan sen keskiviikkona. Ei se. Mennään 2 päivää kauemmin. Toki nyt oli pyhää välissä, mutta siitä huolimatta. Se varmaan käy jossain Helsingissä ottamassa vauhtia, kun Joensuusta lähtee ja tullaan sitten takaisin tänne Savon. Mutta joo, minä lähden nyt hakemaan ne lasit. Joo, Pati, joo. Tässä on muuten vikaa tässä autossa. Tai ei autossa ole, mutta tuossa sulakkeessa. Akun sulake vaihdettavaa pian. Ei se näy sieltä. Tuossa. Minä olen jo tilannut tälle, en Tesla-huoltoon, vaan Kokkolan autohuolto, kun on perehtynyt näihin akunlaittoon tai akun korjaukseen ja kaikkeen, niin minä vien tämän sinne. No pannaan turvavyö. 23. päivä toukokuuta on, muistaakseni torstain. Silloin vien tämän sinne ja
kaverin luona varmaan on siellä Kokkolassa yötä ja siis eihän siinä se sulakkeen vaihto on pikkujuttu, mutta tehdään samalla semmonen huolto tuolle akulle, että sillä kylissä on ne huohotusventtiilit, umbrella-venttiilit, niin niihin tulee niinku uudemmat ja paremmanmalliset venttiilit, että ei tule kosteusongelmia ja sitten ne samalla niinku yö yli tuulettaa sitä akkua, lämmittää ja kuivattaa ja puhaltaa, että kun kosteushan se tekee ne viat näihin aina, niin tavallaan niinku ennaltaehkäisi sitä, että jos siellä on kosteutta, niin sais pois. Ja sitten mikä, tähän ei ole koskaan vaihdettu tuonne voimansiirtoöljyjä, niin kuulit oikein. Kaikki luulee, että sähköautossa ei ole öljyjä, mutta on siellä niinku etuperässä ja takaperässä on öljyt totta kai. Siellä on tasauspyörästä. Kappas kummaa, kun meidän tyttö tulloo koulusta näköjään tuossa. Moi! Linja-autosta kävelymatka reilu kilometri. Niin sitten sen akun sulakkeen. Se sulakehan on siis semmonen räjähdyspanoksella varustettu semmonen, että se särköö itse itsensä tarvittaessa se sulake. Että jos niinku vaikka kolari ajas tällä, niin se aato piattelee, että nyt on vakavempi homma ja kytketäänpäs akku irti, se iso akku. Moi! Niin se räjäyttää sen sulakkeen ja silloin se on niinku yhteys poikki tuohon auton muuhun elektroniikkaan ja kaikkeen muuhunkin, että ei tule mitään oikosulua kuin hässäköitä. Ja siinä on siis paristo, joka se räjäyttää sen niinku. Ja se paristo vanhenoo. Sille on niinku annettu päivämäärä. Että eihän sinne, se varmasti toimii vielä tuurillaan ties miten pitkään, mutta pitäähän se vaihdattua, et tuu herjakaan tuosta häviä muuta. Mutta ei tässä nyt muuta aatolla ajassa höpötystä. Nythän täällä ollaan Siilinjärvellä. Silmäasema on siellä. Lähdetäänpäs kahtomaan. Otetaanpas kukkaro mukaan. Noniin, nyt on uudet lasit. Kylläpä vaikuttaa aika oikeastaan ihan samanlaisilta, mutta ne on niin nuormuiset nuo entiset, että niitä ei niinku oikein saa puhtaaksi ollenkaan. Että sen huomaa niinku heti, että nämä on niinku silleen, ihan niin kuin olisi valot päällä. Kirkkaata. Ja nythän tuo ei aurinko paista, mutta ongelmia on ollut just se heijastuksiin kanssa, kun on niin ihan täynnä pientä nuormua. Joo, ei muuta kuin kotti ja sorvoomaa. Mutta pitää se käydä kananmunia ostamassa nyt kun täällä ollaan. Aina tahtoo olla, että se luomumyymällä on silloin kiinni kun minä olisin täällä. Kylläpä savuttaa Volvo tuossa. Mä äsken luulin, että se pölisee joku, mutta kyllä se on sinistä savu. Ai. Sen varaan se ekodiesel. Pörhana. Siellä se männy. Niin. Laskettelun rinteettiin näkyy tuolla. Kasurilla rinteet. On jäät lähtenyt tuosta järvestä. Nyt kun linnunmunat. Nyt sitten sorvin ääreen takaisin. Ja huomenna lauantaina pitää ruiskutella muolia, jos keli sallii.
Hitto kun olisi eilen ollut helatorstaina niin kuin huippu hyvä keli mualata ja raahollista. Ei tuullutkaan, mutta kun ei ollut sitä maalia. Voi sentään. Mut eipä se auto. Ei voi valittu. Sitten päästään olla jo Paajalla ja kello on 4. Siellä meni 1,5 tuntia. Jonottoa piti jonkun verran. Tämän minä otan tästä pois. Pitää sen verran helppoon kiinni, että minä vielä pystyn ulkopuolta ajamaan tuosta myöhemminkin, mutta pistän tämän sorvoamaan, tämän sorvin näitä, niin minä pystyn tekemään muuta sillä aikaa. Onpas tämä teitä törky. Onko se nyt? Lieputtaa, se hirveästi lieputtaa. On se aika paljon lieputtaa. Nyt se on yläpuolella. Missäs mulla on vasaraa? Vielä. Ykköstenällä. Siinäpä vähän kuntoa. Ei uskalla kovasti kuormittua tuosta, kun se ei oo tuo kyvit ja ihan tasainen. Niin ennen kuin kiertää tuon. Eipä siinä. Minä jatkan tästä hyvää viikonloppua. Vitsi miten ihan niinku olisi uudet valot teillä pojassa, kun uudet silmällasi. Pikkusen kun näin tekee, niin vähän tuolla ympärillä on niinku semmoista, että niinku keinuu joku. Mut siihen varmaan aika äkkiä tottuu. Että vaikka nämä on samoilla voimakkuuksilla, mutta onhan ne hiukan erilaiset. Ja mulla oli hitsatessa ennen niin kuin minä itse asiassa ihan äskettäin se opi, että kun rupeaa oikein tarkkoon hitsamaan, niin nostin ihan tänne ylös. Niin oli tosi hyvä hitsata. Niin puoli milliä vai millinkönen ne nosti sitä lukualuetta ylemmän. Että se tavallaan niin kuin ehdotti sitä muutenkin, mutta minä sitten sanoin, että minä olen hitsatessa huomannut tämmöisiä, niin sanoin, että no niin, siellä se tuli, näin tehdään. Katsotaan nyt, miten näillä näkyy hitsata. Joo, semmoista, ei muuta. Heippa!